Jan Mikael Järvinen, neljännesfinaalisarjassa edetty siihen pisteeseen, että meillä on tänään ensimmäinen katkon paikka tässä sarjassa ja vielä kotiyleisö edessä, niin aika makeat lähtökohdat illan peliin. On kyllä, että kotiluolassa ja on mahdollisuus lyödä sarja katki, että se on tämän sarjan kovin peli edessä ja täytyy siihen valmistautua. Niin, se on vanha hokiklisee, että se katkaisupeli on se kaikkein vaikein peli, niin mikä sitä tekee niin vaikea? No varmasti se asetelma, mikä siihen tulee, että toinen pelaa elämästä ja kuolemasta ja toisella odottaa sitten mahdolliset tulevat koitokset, että siinä on varmasti se henkinen ero, mutta se meidän täytyy saada minimiin, että se on evenissä, että ei ajatella liikaa sitä tulevaa mahdollisuutta, mikä siellä on, vaan ajatellaan enemmän tätä hetkeä ja tätä peliä ja se, että kun tarpeeksi tehdään töitä, niin se palkinto tulee kyllä, että ei pidä päästä irti. Numero 44 on ollut viime peleissä aika kovassa iskussa kotona, ratkaisu syötti Sebun maaliin ja viime pelissä komea ujutus, niin onko tyytyväinen olet tähän hetkeen oman pelaamiseen? No, ainahan sitten parannettavaa löytyy paljon, että se on tärkeintä, että on pystynyt tulemaan tehoja, joilla joukkue on voittanut, että sehän tietysti loppupeleissä ratkaisee, mutta kyllähän sitä aina pikkasen pystyy parantamaan ja haluaakin itse pelata vielä paremmin, että kuitenkin eletään hienoa aikaa ja silloin jokainen haluaa onnistua. Tänään tosiaan sitten meidän kotona sarja viides peli, niin millaista peliä ylipäätään odotettu? Uskotko tänään lähtökohdat jotenkin muuttaa peliä vai uskotko, että tulee ihan samanlainen kuin ennenkin? Kyllä mä uskon, että varmasti vauhtia tulee tänään. Tänään olen aika paljon, että sinne lyödään kaikki irti, mitä niin koneessa on, ettei siinä ole kaverillakaan varaa yhtään himmailla, että heillä on varmasti nälkää myös jatkaa tätä sarjaa, että meidänkin on lyötävä jalka ihan vaan nilkka suoraksi kaasulle. Loppuun sitten vielä kotiyleisön merkitys tämmöisessä pelissä, sieltäkö tulee ne tarvittavat ekstra energiat? No siis se on aivan äärettömän iso voimavara ollut nyt täällä kotona, että on hieno meininki ollut, että sitä rataa kun jatkaa, niin kyllä sieltä pelaajakin aina sen pienen lisäpuustin siihen saa.